Ei se mun itsellä mitään väliä ole. Joo, kiitos Jeesus. Sä Herra, tämän kuitenkin. Sä tämän kuulet, Herra, sulle tämä kaikki on. No, niin se on. Enkelit ja pyhät kumartuu edessään, kaiken kunnian tuovat eteen karitsan ja laulavat. Oot kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Olet kaiken arvoinen, olet kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Halleluja. Enkelit ja pyhät kumartuu edessään, kaiken kunnian tuovat eteen karitsan ja laulavat. Oot kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen, sinä Jeesus, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Ylistys ja kunnia, oot kaiken arvoinen. Jeesus, oot kaiken arvoinen. Kiitos sinulle, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Lauletaan vielä kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen, ai niin, oot kaiken arvoinen. Yksin sinä Jeesus, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Ja päivin öin, lakkaamatta ylistys nousee. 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 Kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen. Sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulle kuuluu kunnia. Oho, oot kaiken arvoinen. Oot kaiken arvoinen.
sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulla kuuluu kunnia. Oot kaiken arvoinen, joka hetki oot kaiken arvoinen. Arvollinen Jeesus, sillä sulta kaikki on, ja sinun kaikki on, sulla kuuluu kunnia. Sinun on kunnia, Jeesus. Palvottu Herra, ylistetty Herra, paimenot parhain, katso tätä lammaslaumaa, näe tämä lammaslaumaa, ja sä tiedät mitä me tarvitaan. Paimen olet parhain, Jeesus, paimen olet parhain. Oho, parhain oot. Mä pyydän Herra oikein, niin kun sä hoidat sun lampaitas Jeesus, niin hoida meitä tänään sillä tavalla Herra ja tästä etenkin päin, että kaada sinun sitä hoitavaa öljyä meidän ylle, niin kuin miten ne lampaat tarvitsee, kun se paimen Herra. Sä paimen hoidat lampaan, siis siinä on semmoinen, että kaadetaan öljyä, tai siis öljyllä niin kuin hoidetaan sen lampaan, onko sen turkki vai mikä se on, niin että se voi hyvin, ja kaikella tapaa muutenkin suojelet ja varjelet kaikista loukoista ja sellaista vaaroista, Herra, ja tyhmemmät lampaat tuot sieltä takaisinpäin, niin kuin, että siihen, että ne, anteeksi nyt vaan, mutta siis ne lampahat on aika tyhmiä oikeasti. Niin jotenkin ne ei niin aina ymmärrä, niin sitten tarvitsee olla se, että hei, tuu tänne, älä sinne jää. Älä siellä möllötä, tuu tänne näin. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra, on hyvä olla tässä Herra, kun on aivan tyhjä, niin Herra, sinä voit armollas täyttää Herra. Kiitos Jeesus, täytät meidän kaikki tänään Herra, kaikki meidän tarpeet Herra, kaikki meidän sinä siunaat Herra, pyydetään sun siunausta Herra tähän, mitä tuotiin esille tästä rahatilanteesta, mutta Herra, meidän koko talouselämä ja kaikki meidän henkinen hyvinvointi, ruumillinen hyvinvointi, kaikki Isän Jeesuksen nimessä, sinä näet sairaudet ja kaikki murheet ja kaikki rukousaiheet ja sellaiset, mitä meillä on, niin Isä, ja siunaa Herra kolehti Isän Jeesuksen nimessä. Aamen. Tämä on kuin yksi laulu tähän ja jotenkin mä ajattelin, että sitten saatte jatkaa ihan vapaasti tässä. Mikä tässä nyt olisi hyvä? Otetaan tämmöinen kuin eteensi käy polvistuen. Eteesi käyn polvistuen, olet kuningas kuninkainen. Sydämeni saat Herrani, mitä pidättää enää voi en. Vie kaikkeni kuninkaani, tehdä tahtosi on iloni.
voittaa sun tahdon omakseni. Jeesus pilkkas on kunniani. Kasta mua henkes ja tulees polttavaan. Tästä kun nousen, käyn sun voimassas. Verelläs vihmo, sulje rakkautes. Tiedät sen, Jeesus, voitit sydämen. Eteesi käyn polvistuen, olet kuningas kuninkaiden. Sydämeni saat Herrani, mitään pidättää enää voi en. Vie kaikkeni kuninkaani, tehdä tahtosi on iloni. Voittaa sun tahdon omakseni, Jeesus pilkkas on kunniani. Kasta mua henkes ja tulees polttavaan. Tästä kun nousen, käyn sun voimassas. Verelläs vihmo, sulje rakkautes. Tiedät sen, Jeesus, voitit sydämen. Kasta mua henkes ja tulees polttavaan. Tästä kun nousen, käyn sun voimassas. Verelläs vihmo, sulje rakkautes. Tiedät sen, Jeesus, voitit sydämen. Tiedät sen, Jeesus, voitit sydämen. Ja Jeesus, sä oot voimallinen vielä uudestaan voittamaan meidän sydämet, Jeesus. Sä oot voimallinen ja kykenevä vielä uudestaan voittamaan meidän sydämet, Herra. Sä näet, että meidän sydämet saattaa olla jotenkin vähän kylmissään ja vähän jäänyt etäälle sinusta, Jeesus. Niin tule ja näytä sun hyvyytesi, näytä sun rakkautesi. Anna sun tule sytyttää meidän, Herra, uudestaan, Jeesus. Ja mä puhun tätä ihan itselleni ja Herra, ketä tämän kokeet kohdalleen, niin ota vastaan se, että Jeesus, tule Jeesus ja sytytä me uudestaan ja tule Herra meidän lähelle, Jeesus. Näytä Herra, sä oot sellainen, joka voitat uudestaan meidän sydämet puolelle, Isä, Jeesuksen nimessä. Amen. No niin, Anne tai Tapio tai kummatkin, olkaa hyvä. Tästä lähtee. Lähteekö tästä ääntä? Joo, päällä on. Kuuluu. Oho. Yes, power. Vähän ääni matala. On jotain hyökkäystä päällä, mutta sitä suuremmalla innolla me mennään eteenpäin. Hallelujaa. Kiitos. Melkein sanotaan tässä tervetuloa. Seurakunta. Eilen oli oma tilaisuus meillä ja no niin, että halleluja, ihanaa kun tulitte. Tosi ihanaa kun tulitte ja me saatiin tulla tänne. Kiitos Ilkka kun kutsuit meidät. Ja tosiaan niin kuin Ilkka tuossa alussa sanoi, että meillä on historia Ilkka ja Majun kanssa. On noin 10 vuotta sitten palveltu samassa seurakunnassa Tampereella. Se on joku kaupunki tuolla kaukana. Ja
oli todella ihanaa ja katsoo Ilkkaa tässä, ei yhtään vanhentunut ole, että sama tuli palaa silmissä ja sama leimu on siellä, että halleluja, että hyvän miehen olette tänne saanut. Ja todella iloisia koko teidän seurakunnasta. Ollaan täällä käyty kerran aikaisemmin 2020 kesällä ihan vain lyhyesti. Oltiin erä toisen julistajan mukana, mutta nyt me saadaan sitten vähän enemmän aikaa. En tiedä paljon meillä on aikaa tässä, onko teillä joku aikataulu? Ei ole mitään, otetaan kello pois sitten. Mä yritetään pitää niin hyvin kurissa tämä, että meillä on kotona semmoinen musta murjaani odottamassa, semmoinen koira. Ja se oli eilen pitkän päivän yksi ja on tosi ensi viikko on ihan työviikko, niin mennään kyllä ja päästetään teidät lepäämään vielä. Mutta kiitos, kun saatiin tulla. Mun nimi on Tapio Litseen ja vaimoni Anne on tässä tulossa mun jälkeeni. Ja itse asiassa silloin, kun Ilkka soitti meille tässä, mä en tiedä, onko tässä ollut TV7:lla on meistä tehty semmoinen herätysliikehdintäohjelma, ja olikohan se nyt tullut uusintana sitten, niin Ilkka huomasi, että hei, että kutsutaan. Ja tosi kiva, että päästiin tulemaan, se on siunaus, että saadaan levittää sitä, mitä meidän sydämelle on laskettu. Ja paljon sitä, mitä meidän sydämelle on laskettu, on kirjojen kansissa. Mä sain viime vuonna kirjoitettua tämän oman kirjani, Liikekannallepano on julistettu. Siis puhutaan hengellisestä liikekannallepanosta. Tämä on ollut mun sydämellä monta vuotta. Ja tämä ei ole mikään kaunokirjallisuuden helmi, mutta tässä on semmoisia asioita, mitä mun sydämellä on, mikä palaa siellä, mitä Jumala on kertonut tulemasta seurakunnasta tai seurakunnan tulevaisuudesta. Miten hän haluaa, minkälainen strategia Jumalalla on, mitä mä oon ymmärtänyt, että miten hän haluaa näyttää kirkkautensa seurakunnan kautta. Ja sitä mä oon tässä yrittänyt vähän raapia kasaan tähän kirjaan. Mulla on niitä muutama mukana tuolla, jos haluatte ostaa. Tilaisuuden jälkeen niin on tilille panolomakkeita tai sitten voi maksaa ihan käteisellä tai sitten kortilla, kun on korttikone mukana. Anna kertoo sitten omasta kirjastaan hiukan enemmän. Mutta mä ajattelin, että mulle tuli heti mieleen yksi kohta tästä kirjasta silloin, kun Ilkka soitti ja pyysi meitä tulemaan. Niin mä ajattelin, että mä otan pienen sellaisen makupalan tästä kirjasta tai sellaisen aiheen, mikä varmaan on tähän niitä ensimmäisiä, mitä Jumala mulle puhuu. Jumala on tehnyt musta liikekannallepano upseerin, tai siis Suomen armeija on tehnyt musta liikekannallepano upseerin, ja se oli niin soveliasta, että Jumala rupesi puhumaan mulle hengellisestä liikekannallepanosta, liikkeelle lähdöstä. Se on niin, joka paikassa Raamattua tulee se, että lähtekää. Jeesus lähetti opetuslapset, antoi lähetyskäskyn, ei istumiskäskyn, vaan lähetyskäskyn. Hän antoi käskyn lähteä, mennä, tehdä jotakin, että käyttää sitä auktoriteettia, mikä hänen nimessään on, ja heittää ulos riivaajia, ja jos lyöt jotain myrkyllistä, se ei vahingoita, nosta käsin käärmeitä, yliluonnollinen suoja, ja Jumalan kirkkaus täyttää vielä sen temppelin. Se oli aina, kun tuli järjestys, kaikki tehtiin valmiiksi, niin Herran kirkkaus täytti temppelin. Ja niin tänäkin päivänä Jumala haluaa saada seurakuntaansa järjestyksen, sellaisen voitelun ja semmoisen vapauden, vaikka on vapaus ja järjestys, ne ei mitenkään korvaa tai vastakkain toisiaan. Siinä on hyvin suuri vapaus, kun meillä on jumalallinen järjestys. Tästä mä ajattelin, että mä puhun hiukan, miten Jumala, hän sanoi rakentavansa seurakuntaa, tai Jeesus sanoi, että hän rakentaa seurakuntansa, ja tuonelan portit tai helvetin portit eivät sitä voita. Ja se on niin, ajetaan tuonne mökille Ruovedelle, niin siellä on siis helvetin kolu, ja siinä on tienviitta, missä lukee helvetin portti. Se on aina sellainen, se tulee mieleen se, että Herra rakentaa seurakunnan siihen portin eteen. Hän nostaa sen siihen pylvääksi, että se on se, joka pidättää, että sitten niin kauan kuin me seistään täällä, niin te pysytte siellä. Että meillä on auktoriteetti täällä maan päällä. Seurakunnalla on auktoriteetti, on kaikki valta, koska se on Kristukselle annettu, niin me olemme hänen ruumiinsa, joka kaiken kaikessa täyttää, ja me tuomme sen auktoriteetin, missä me kuljemme. Amen. Halleluja. Jos teillä on Raamatut mukana, niin voitte avata Efesolaiskirjeestä. Otetaan sieltä ihan yksi, muutama jae itse asiassa, ei ihan yhteen, mutta Efesolaiskirja 4 ja jae 11. Se on tuttu jae varmasti kaikille. Efesolaiskirja on muutenkin hyvä kirje
Siis se on niin erinomainen oppikirja oikeasti kristinuskoon. Ensimmäinen luku kertoo, miten Jumala suunnitteli pelastussuunnitelman. Toinen luku, miten Kristus täytti sen. Kolmas luku, miten Pyhä Henki ilmoitti sen täytetyksi. Ja neljäs, viides ja kuudes on sitten tämmöistä käytännön ohjetta, miten me lähdetään ja viedään se elämässämme eteenpäin. Et se kannattaa lukea todellakin ajatuksella. Se on todella täyteläinen kirje. Mutta tässä hän puhuu Efesolaiskirjan neljästä, hän antaa näitä käytännön asioita, tällaista, miten Jumala haluaa rakentaa seurakunnan. 4:11. Hän antoi toiset apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät meidät kaikki valmiiksi palvelutyöhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki saavutamme yksilön uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa kypsän miehuuden, Kristuksen täyteyden täysi-ikäisyyden mitan. Ja sitten puhutaan, miten sen jälkeen emme enää ole alaikäisiä, joita leinellään tuolla tuulissa, opin tuulissa ja muissa eksytyksen kavallisissa juonissa, vaan että me noudattaen totuutta rakkaudessa ja kasvamme kiinni päähän. Että me emme ole erillään päästä, Jeesus on meidän pää, seurakunnan pää edelleenkin. Ja hän on se, jonka nimessä me toimimme. Mutta hän antoi 5 palvelulahjaa. Hän antoi ne tehdäkseen seurakunnan pyhät valmiiksi. Meillä on ollut tapana vuosisatoja käyttää niin, että meillä on kutsuttu evankelista tekemään evankelistan työ. Ja me ollaan siellä sitten hurrattu mukana, että yes, go pobara, että anna mennä. Ja sitten siellä tulee opettaja, joka opettaa. Ja tämä on tärkeitä. Ne on yksi osa. Mutta toinen osa on se, että on tarkoitus, että nämä palvelulahjat tekee meissä jotakin. Ne saa meissä jotakin paloja paikalleen, ne tartuttaa. Voitelu on sellainen, että se tarttuu. Se tarttuu, kun ihmisessä on voitelu, ja mä kehotan sinä, että jos sä voitelun, niin on lähellä sitä. Se tarttuu suhun. Sä haluat saada jotain innostusta evankeliointiin, niin mene semmoisen ihmisen lähelle, joka on innokas evankelioja. Se tarttuu se voitelu. Sä voit saada sitä hullun rohkeutta. Hallelujaa. Mä tulin tässä kirjaseen kerran, on semmoinen vanha intialainen tämmöinen kertomus sokeista miehistä, ja oliko se elefantti, mitä he tutkiskelivat sitten. Mä otin sen tähän kirjaan mukaan, miten nämä eri puolet, eri lahjat, saman elefanttivertauskuvassa kokeilee. Esimerkiksi miten evankelista tunnustelee, että se kärsä. Tää tulee kova ääni, se on, menee pitkälle, se menee ensimmäisenä. Et se on se evankelisen tehtävä, on kova ääninen, ja mä vien sitä sanaa, että semmoinen on Jumala. Sitten siellä on apostoli kokeilee niitä jalkoja, semmoisia jykeviä jalkoja, jotka seisoo ja kuljettaa sitä eteenpäin, saa varmoilla askeleilla. Se on turvallisuus. Tässä se on tämmöinen, tämmöinen on Jumala. Profeetta saattaa korkeilla, että nämä korrat on sen läpsyttivät. Se on tosi suuri asia, tärkeä asia kuulla Jumalalta, että me tiedetään, mitä Jumala puhuu. Että se on se tärkein. Sitten siellä on vaikka paimen kokeilee niitä syöksyhampaita. Okei, meidän täytyy turvata meidän seurakuntaa, meidän täytyy puolustaa sitä. Meidän täytyy seistä sen edessä ja olla niin kuin nämä syöksyhampaat, että sellainen on Jumala. Ja sitten siellä on tämä opettaja kokeilee sitä häntää siellä. Okei, meidän täytyy viedä seuraava sukupolvi, koska sitähän elefantti hännällä tekee, että siihen tarttuu se poikainen kiinni siihen häntään. Menee perässä. Ja menee perässä, että opettaja opettaa, että miten me löydetään sitä. Nämä kaikki 5 kokeilee eri asioita samasta eläimestä, mutta ne on vain yksi puoli, että se koko totuus on siinä yhdessä. Niin nämä 5 asiaa, 5 virkaa, 5 voitelua, 5 armoitusta, miten me halutaan se nähdä, mutta 5 virkaa, mitä Jumala antoi seurakuntaan. Ja mä uskon, että hän haluaa tänä lopun aikana oikein tehdä seurakunnan, tässä sanotaan, että Kristuksen täyteyden, täysi-ikäisyyden mitan saavutettaisiin. Ja se tarkoittaa sitä, että kaikki nämä 5 palvelulahjaa tulee olla käytössä. Me ollaan tehty usein sillä lailla, että me ollaan otettu, meillä on työjärjestys täällä, meillä riittää tämä, että meillä on nyt pastori tässä johtamassa ja veisutaan täällä päivässä toiseen. Ja siunataan ja tuodaan rahat ja rakennetaan yhdessä. Mutta se, että me ollaan tehty se, että me ollaan laitettu evankelista sinne kellarihyllylle, evankelistaa sokeriliemessä.
että tämmöisiä, että ne on jäänyt sinne, siellä saattaa olla etikkasuola-apostolia. Että me ollaan purkitettu ne, ei ole otettu käyttöön, mitä Jumalalla on. Opettaja korvasyyhy muennosta. Että ja jauhettua paimenta. Sitä saa hyvää tummavaahtoa. Ja meillä on vielä aurinkokuivattua profeettaa. Kaikki varoitusmerkit siinä on. Se on syövyttävää. Se on kaiken maailman varoitusmerkit, sitä löytyy. Että ei saa päästää sitä profeettaa valloilleen. Ei saa päästää näitä. Pistetään ne sinne hyllylle. Me tunnustetaan ne, mutta ei käytetä niitä. Ruoka on semmoista mössöä. Se ei maistu miltään. Me otetaan näitä mausteita käyttöön. Me otetaan näitä Jumalan antamia aineksia siihen. Ja Jumala haluaa tehdä meidät, antaa meille kaikkea sitä, mitä hän on katsonut, että tämä mun ruumiini tarvitsee kaikki ne hivenaineet ja proteiinit, mitä mulla vaan voi antaa sinne, niin mä syödän sinne kaikkea sitä. Älä syötä tätä lampaille, lukee tässä jahvetta. Näin Jumala on halunnut rakentaa sen. Ja hän haluaa, että me otetaan ne sieltä hyllyltä alas ja puhutaan käyttää niitä. Että ne tuo meidän elämään jotakin sellaista, mitä me tarvitaan. Monesti meillä on itsellä joku lähtökohtaisesti, joku saattaa hyvinkin evankelinen ihminen, että tykkää vaan jönnä sinne ja juosta ihmisten puolesta perässä tuonne hissiin ja kaupan iskeille ja antaa niille traktaatteja julistaa. Ja se on mahtavaa. Mutta sitten se tulee se profeetta vierailemaan seurakunnassa. No ei, se ei ole mulle. Mä haluan vaan juosta tuolla kaupungilla. Mä haluan olla kuuntelemassa. Mä haluan mennä minkään kammioon. Mä haluan avata mun korvin. Mä haluan olla, tää on mun juttu. Mutta jos mä halutaan olla täysi-ikäisiä ja täyttää se Kristuksen täyteys, meidän pitää ottaa ja altistaa itsemme sille profetaalisuudelle. Sille, että meidän hengelliset korvat ja meidän aistit aukeavat. Että me opitaan kuulemaan tarkemmin, selkeämmin, mitä Jumala sanoo. Ja sitten me tarvitaan sitä apostolista vahvuutta, semmoista sanan tuntemista, opettajalta. Kaikkia näitä tarvitaan. Me täytyy keskittyä siihen sanan tutkimiseen, mitä syvyyksiä, mitä rikkauksia sieltä tulee meille. Ja Jumala rakentaa meistä itse kustakin sellaisen koktailin, että ei se vie sulta pois mitään, mutta se tekee sulle semmoisen, että sä et ole ehkä semmoinen tuuliviiri, joka kääntyy joka puolella, että niin kuin okei, mä oon tämmöinen läpsykorva, kun se profeetalla saattaa olla semmoinen, se heilahtelee sinne tänne. Mutta se tarvii semmoisen apostolisen semmoisen ankkurin siihen, että okei, nyt mulla on tämmöinen, tää mun luja mieli, timanttinen otsa, ja aika pehmeä sydän. Niin Jumala haluaa antaa meille kaikkia näitä, ette me enää ole alaikäisiä. Halleluja. No tästä hypätään sitten kivasti tuonne ensimmäisen Samuelin kirjaan, luku 17. Vähän miten Daavidin elämässä soveltuu ja näkyy nämä asiat. Siellä on tämä tapahtuma, kun tiedät, että oli tämä Goliat. Suurimmin kokoinen mies, tullut sinne häpäisemään Jumalan armeijaa. Hän seisoi siellä Filistean ja Israelin armeijoiden välissä. Ja joka aamu ja joka ilta hän piti uutiskatsauksen siellä, kuinka heikkoja israelaiset on, kuinka suuria filistealaiset on, ja kuinka väkevä hän on, ja hän haastaa jonkun nousemaan. Yksikään ei tunne hurras siellä yhdessä siellä mäen päällä, ja huutu sota huutoo. Sitten kun sinne tuli tämä Goliatti, niin kaikki perääntyi siellä. Kukaan ei uskaltanut katsoa toisiaan, kuka menee. Mutta David oli tämmöinen poika, joka oli kasvanut ihan mettässä. Se oli nobody, ei kukaan, ei mistään. Hän oli elänyt siellä pelolla lampaitteensa kanssa. Mutta siellä hän oli oppinut tuntemaan Jumalan. Hän oli, niin kuin tässä luettiin, Psalmi 23. Hän on hyvin, hän on Herran minun paimeneni, minut hän vie. Se on hyvin tämmöinen, että minä, minun Jumalani. Se on todella mahtava salmi, mutta tämä sama mies, joka on katettu pöytä minulle vihollisten silmien eteen, niin hän tunsi Jumalasta jonkun toisen, vaan häntä, en okei, mä voin tässä olla, Jumala on voittanut, Jumala on katsonut mulle pöydän, en tarvitse tehdä mitään. Mutta se, että hän oli oppinut tunteen sen Jumalan, ja kun hän meni sinne leipää ja juustoa viemään velillensä, ja kuuli tämän Goliatin uhoamisen siellä kentällä, niin jotain syttyi hänessä. Joku sellainen pyhä viha nousi hänessä sydämessä,
Ja mikä on tuo ympärileikkaava filistealainen? Minun jumalani armeijaa pilkkaa. Mun jumalani, sitä ei kukaan pilkkaa. Koska mä tunnen mun jumalani. Ja hän tunsi jumalansa. Ja hänessä heräsi se kiivaus. Hänen veljensäkin sanoi, että me tunnemme sun pahan sisusi. Hän oli pahan sisunen pikkuveli. Hän oli semmoinen varmaan semmoinen piikki lihassa monille pikkuvelille. Mutta hänellä oli se Jumalan kiivaus. Hän kiivai Jumalan puolesta. Halleluja. Varmaan joskus itsensäkin puolesta. Mutta hän oli semmoinen. Hän oli se sähköharppu siellä mukana. Hän sävelsi. Hyvä Ilkka. Siitä vaan uutta laulua tulemaan. Se oli mahtava kuunnella se alku, minkä soitit. Haluan kuulla sen joskus loppuun. Kiitos Jeesus. Mutta tässä nyt David menee sinne paikan päälle. Ja siellä sanotaan, että siellä hän kysyy, että mitä tapahtuu, mitä tehdään sille, joka kaataa tuon miehen. Sitten kukaan tee mitään. Ja sitten lopulta hän sai sitten kuningas Saulin ylipuuttua sitä, mä oon karhun ja leijonan tappanuttua, niin mikä toi ympärileikkaava tuo filistealainen on enää tässä konkurssissa. Ja lähetän mut sinne. Ja hän yritti antaa hänelle omat varusteensa, pukeutua niihin haariskoihin, pieni poika. En tiedä mikä se on, kun on 14-vuotias tai ehkä tämmöinen menevä nuorukainen. Mutta hän yritti mennä siellä päätään pidemmän Saulin varustuksessa. En mä voi taistella näissä. Mä en voi vanhan sukupolven varusteissa taistella. Mun täytyy tehdä jotain omaa. Jumalalla on uusi strategia tähän hetkeen. Sota ei ole edes asemasotaa. Me ei huudella täältä juoksuhautossa toiselle, vaan nyt täytyy liikkua. Nyt täytyy lähteä liikkeelle. Nyt täytyy tehdä jotakin. No, ensimmäinen Samuel 17. Kiitos Jeesus. Katsotaan, mistä meiltä löytyi se. Oliko se jae 40? Joo, jae 40. Ensimmäinen Samuel 17, jae 40. Hän siis riisui ne Saulin varusteet yltään. Ja hänellä oli se oma lannevaate ja linkonsa kädessä. Ja sauva kädessä. Sitten hän otti käteen sauvansa. Valitsi purosta 5 sileää kiveä ja pani ne paimenlaukkuunsa, joka oli hänen kyljessään, missä tässä roikkuudessa. Otti lingon käteensä ja lähestyi filistealaista. Ja siinä tuli sitten vähän aikaa huutoa puolin ja toisin. Ja, David antoi hänelle profetian viimeisen, mitä hän kuuli. Että tänä päivänä Herra antaa sinut minun käsiin ja minä surmaan sinut, irrotan sinulta pään ja annan filistiläisen sotajoukon ruumiit tänään taivaan linnuille ja metsän pedoille. Tässä tarvii olla se, että viholliselta on se pää irti. Kristuksen ruumis ei saa olla irti omasta päästään. Meidän täytyy kasvaa kiinni Kristukseen kaikin tavoin ja siksi me tarvitaan nämä 5 palvelulahjaa, jotka herättää meissä sen oman alueensa, semmoisen oman tyynsä, se opettajan innostuksen tutkia, mitä sanassa sanotaan, ja evankelista hullun rohkeuden ja paimenen semmoisen veljesrakkauden, semmoisen tulee semmoinen, niin kuin tekee, kaikilla on hyvä olla paimenen läsnäolossa, semmoisessa voitelussa. Jumalan läsnäolo on siinä, mulla se voitelee, se on balsamia mun haavoilleni, ynnä muuta. No tässä hän lähti sitten vastaan Goliattia, ja katsotaan missä se on se, jakeessa 48. Filistialainen lähti liikkeelle ja tuli lähemmäs Daavidia, ja David lähti karkuun. Ei. Tämä juoksi nopeasti asemiin häntä vastaan. Eli ne alkoi nopean toiminnan joukot, ne ei enää seisu siellä vuorella, vaan nyt tarvittiin jotain uutta. Ensimmäinen maailmansota oli juoksuhautojen sota, siellä heitettiin käsikranaattia juoksuhaudassa toiseen, ja Ranska ajatteli, että mepä rakennetaan tämmöinen Maginot-linja Saksaa vastaan, että sitäpä ei kukaan sitten ylitäkään, kun toinen sota alkaa, jos alkaa. No sitten alkoi toinen maailmansota ja Saksa kiersi Ardennin metsän kautta sen koko linnoituksen ja se oli ihan yksi tyhjän kanssa, koko linnoitus. Eikä tämmöiset suuret monumentit, niiden aika oli ohi. Se sota oli muuttanut muotoonsa, niin hengellinen sodankäyntikin muuttaa muotoonsa. Ja meidän täytyy olla valmiit, ja tästä kirjasta mä en lähde nyt selittämään, mutta tässä kirjassa on sitä, miten Jumala opetti sitä, minkälainen strategia, ja miten hän haluaa saada seurakuntansa joka puolelle, kaikkeen maailmaan tänä aikana. No tässä lähti David sitten juoksi nopeasti asemiin. David pisti, jae 40,
9. David pisti kätensä laukkuun, otti sieltä kiven, linkosi sen ja osui filistealaista otsaan. Kivi upposi otsaan, filistealainen kaatui maahan kasvoilleen. Ja niin hän katkasi häneltä pään. Ja niin se setaru loppui siihen. Ja sitten oli suuri ilo ja suuri voitto Israelille. Kaikki lähti ajamaan siinä vaiheessa takaa sitten filistealaisia. Mutta tässähän tämä tarina keskittyy siihen. Hän meni sinne filistealaista vastaan. Siellä oli puro, jossa oli kiviä, jotka on vedessä hioutunut toinen toistaan vasten. Ne on semmoisia sileitä, pyöreitä kiviä. Jos olette koskaan heitellyt leipiä, pojat varsinkin tai miehet ehkä heitellyt leipiä veden pintaan. Tarvii semmoinen tietynlainen litteen, aika pyöreä kivi, niin se menee monta hienoa. Se on hyvä heittää. Ja mä heitän frisbeitä. Se pitää semmoinen litteitä kanssa. Vaikea heittää kuulaa niin pitkälle kuin frisbeitä. Mutta se on ihan ergonominen asia. Niin tässä David otti 5, yllätys, 5 kiveä. Eli mä näen sen vertauksen, siinä oli apostolisuus, profetaalisuus, evankelisuus, opettajuus ja paimenuus. Nämä 5, ja hän otti niin kuin Jeesus pisti, kätki itseensä, otti siihen paimenlaukkuunsa, laittoi ne siihen hänen kylkeensä, niin kuin Kristus on otettu miehen, tai otettiin aina otettiin miehen kylkiluusto, otettiin sieltä sydämen läheltä, niin seurakuntakin on siinä Kristuksen kyljessä. Hän kätki ne sinne omaan laukkuunsa, ja sitten kun tuli se hetki kohdata tämä Goliat, niin hän otti sieltä yhden kiven. No minkä kiven hän otti? Se on se päivän tärkein kysymys. Sitä tarina kerro. Se voi olla just se kivi, mikä meidän elämässä tuntuu vähiten tärkeältä. Noin mä en nyt ainakaan mä en mene sinne profetaalisuuden kokouksen. Mä en mene sinne kuuntelemaan yhtään. Sillä ei mulle mitään tekemistä. Se on ehkä just se kivi, mitä sä tarvit sun Goliatin kaatamiseen. Se profetaalisuus, se hengen herkkyys kuulla, jota Jumala haluaa jotenkin avata sun korvassa kuulemaan, mitä hän haluaa sulle antaa. Joku sellainen sun elämääs, mikä kaataa sun Goliatin. Ja seurakunnan edessä saattaa olla Goliatti, niin kuin kuhittelee rahojen kanssa, että no niin, tässä te ette enää menekään. Niin se, mitä seurakunta tekee, juoksee karkuun. Se ei enää uhittele vastarannalla, vaan se ottaa jokseen nopeasti sinne vastaan sitä. Se juoksee vastaan, se käy sitä kimppuun, koska se tietää, että Jumala on mun puolellani. Tämä on Jumalan seurakuntaa vastaan tehty hyökkäys. Ei minua kohtaan. Minä olen kuollut Kristuksessa. Ja tämä hyökkäys, mikä Goliatilla tulee, kiristää taloutta, niin se kiristää Jumalan seurakuntaa. Ja minä en aina sen häpäistä Jumalan seurakuntaa. Minä juoksen vastaan sitä ja minä otan sieltä laukusta sen, mikä sieltä käteen tulee ja isken sitä otsaa. Että se on seurakunnan tehtävä nousta sieltä mudasta ja liejusta ja vähän pestä vaatteja. Nyt tämä juoksuhauta aika päätty ja nyt ruvetaan venyttelemään näitä niveliä ja me voidaan juosta kohta. Vähän syödään tästä sanaa. Otetaan sitä etikkasuola apostolia vähän tuosta ja aurinkokuivattua profeettaa. Saadaan kaikki hivenaineet pystyyn ja nyt silmät auki ja korvat auki ja sitten kun lähtökäsky tulee, niin sitten me mennään. Se on se Jumalan liikekannalle pano, minkä hän haluaa seurakuntaansa tekevän. Ja se tosiaan se alue sun elämästä, mikä paholainen yrittää eniten sulta varastaa ja vierastuttaa, koska se on vain osa Kristusta, osa Jeesusta. Hän eli maan päällä kaikissa näissä 5 virassa. Hän oli kaikkea sitä ja haluaa, että seurakunta on täynnä tätä kaikkea, että se on innokas. Se on niin kuin David, se kuulee, että joku häpäisee minun Jumalaani, niin heti nousee semmoinen raivo siellä. Paha sisu nousee siellä. Suomalaisella se on hyvä sisu jo valmiiksi. Niin meistä löytyy sellainen. Jumala ei ole tehnyt Suomen kansasta semmoista masentunutta, hiljasta, vetäytynyttä, vaan se on tehnyt siitä semmoisen David-kansan, semmoisen sisukkaan, pahan sisusen oikein, hengellisesti, hänen puolestaan ja vihollista vastaan. Ja se pelkää sitä päivää, kun Suomen seurakunta nousee. Se pelkää sitä, kun se sinne, mikä on painettu sinne häpeään ja mutaan ja kaikkien sinne syvyyksiin Suomen seurakuntaan. Sitten kun se alkaa nousta sieltä, alkaa kädet jo riikkua, rupeaa jo muta paakut irtoilleen käsistä. Ja alkaa tuli loistaa silmistä, että hei vitsit, me lähdetään pojat. Että. Ja sitten lähdetään ja mennäänkin lujaa ja mennäänkin pitkälle. Mä uskon, että se on sitten meno eikä meditaatio, niin kuin sanoi joku, että kun suomalaiset lähtee liikkeelle ja niistä kuulee ääni. Mulla on vähän huono ääni, mutta mä uskon, että kun suomalaiset nostaa äänensä, oli se jääkiekko Ruotsiin vastaan tai seurakunta nousee Jeesuksen puolesta, niin siinä on ääntä.
Mä uskon, että se tulee olemaan semmoinen ääni, että se kuullaan Euroopassa ja ympäri maailmaa. On kuullut profetioita, että tulee Suomeen, lennetään Suomeen katsomaan, millainen on se kansa, kuka tekee tällaisia asioita, mitä Jumala käyttää tällä tavalla, näin voimallisesti. Millainen kansa siellä löytyy? Ja ne tulee tänne katsomaan ja vie tartuttaa sen voitelun itsensä ja vie mennessään omaan maahansa. Halleluja. Niin tällainen seurakunta Suomessa on, ja mä katselen sitä tässä koko ajan. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Tapio. Sitä pakkaa väkisinkin innostumaan. Halleluja. Se on ihmeellistä, että vaikka mä asun ton miehen kanssa, niin kun se puhuu mulle olohuoneessa näitä juttuja, niin en mä siellä, joo, halleluja. Mutta sitten kun voitelu tulee, näin kun te niin kuin otatte vastaan, se on niin kuin oikeastaan teistäkin kiinni, kuinka te otatte vastaan voitelusta, voitelua, imette, niin vaimo rupeaa täällä huutaan, että eikö se nyt ole ikinä kuullut miehensä puhuvan? No en tätä saarnaa. Halleluja, en juurikin tätä saarnaa, en ole koskaan kuullut. Ja sitä innostuu, niin sä saat innostua Jeesuksesta. Halleluja, koska hän ei ole innostunut muusta kuin Jeesuksesta, niin ei sunkaan tarvii. Tosiaan mäkin olen kirjoittanut kirjan, ja tämä kirja tuli niin, että mä istuin kotona tapani mukaan etsimässä Herran kasvoja ja kuuntelemassa ylistysmusiikkia. Ja sitten yhtäkkiä mä näin kirjan kannen silmissäni. Ja sitten mä katsoin sitä kuvaa, mikä siinä kirjan kannen päällä oli, niin siinä kiteytyi oikeastaan kaikki, tai moni näkyy, minkä mä olin aikaisemmin nähnyt. Ja hengessä näen näitä kuvia, hengessä näen näitä videoita sisäisillä silmillä. Mä odotan sitä päivää, kun mä näen avoimia näkyjä. Esimerkiksi enkeleitä. Halleluja, olisi kiva nähdä. Mutta voisi olla, että olisin aikas hiljaa siinä hetkessä. Joo, niin tässä on aaltoja. Mä olen nähnyt aaltoja. Mä näin viimeksi, kun meillä oli Turku ylistää -tilaisuus Turussa, niin mä näin tämän aallon olemassa kaatumassa nyt Turkuun. Ja se on niin kuin, se roikkuu siinä. Se roikkuu siinä. Se lyö rantakallioon näillä minuuteilla. Ihan oikeasti. Suomen seurakunta ei voi enää nukkua. Se on sellainen aalto, että se oli niin valtava, että se peittää kaiken alleen. Ja Pyhä Henki kuiskas mulle ja sanoi, että tässä aallossa liha ei sitten enää kellu. Eli kiitos Jeesus, että me saamme laittaa pois kaiken, mikä estää antautumasta Pyhälle Hengelle. Aamen. Ja sitten on veripisara, koska ainoastaan veren kautta, mä oon nähnyt siitä näyn, kuinka yksi pisara Jeesuksen verta, sit on laulukin, yksi pisara Jeesuksen verta ja syntini pyyhitään pois. Ja me emme voi vastaanottaa Jumalalta mitään ilman Jeesuksen verta. Jeesuksen veren kautta meillä on vapaa pääsy joka hetki suoraan valtaistuinsaliin. Ja jos tämä ei ole selvä, niin mikään ei ole selvää. Siksi tämä kirja. Mä sanoin Jumalalle, että miksi sä annoit mulle tämmöiset otsikot. Että tämähän on tämmöinen, tämä alkuosa on tällaista peruskoulu. Tämä on tämä Raamatun peruskoulu. Niin hän sanoi, että pitää ensin laskea perustus. Ja Suomi tarvitsee uskon puhdistuksen. Meillä on kaiken näköisiä opettajia, jotka ovat sitä korvasyyhy purkista otettuja härskejä rasvoja. Tiedättekö, kun rasva purki jättää sinne hyllylle muutamaksi vuodeksi kasvorasva purkin. Mun äidillä oli kasvorasvapurkkeja, ja kun hän meni kirkkauteen, niin niitä härskejä rasvoja sai heittää sitten roskikseen, kun ei hän ollut malttanut käyttää. Eli käytä heti paikalla se voitelu, minkä saat. Käytä heti paikalla se, koska se, että sä saat taas uuden purki. Sulla on joka päivä uusi voitelu, sulla on joka päivälle uusi voima. Ei sun tarvi säästellä voitelua.
Mä en tullut tänne säästelemään voitelua. Eikä sun tarvitse säästellä rahojakaan. Sitten tässä oli tämä öljysarmi. Puhuttiin jo öljystä, puhuttiin jo voitelusta. Se kaatuu Suomen seurakunnan päälle. Ja mitä se muuta tekee? Se parantaa, niin me kuultiin jo, parantava öljy. Ja siitä lammashommasta muuten, niin kun sitä hiorotaan sitä öljyä sinne lampaaseen, sitä rasvaa, niin se estää myöskin syöpäläisten tulemisen. Siihen ei tule, hyttysetkään ei pistä, halleluja. Paholaisen palavat nuolet ei pistä, kun me ollaan niin täynnä Pyhän Hengen voitelua. Halleluja. Ja sitten oli tuli. Täällä on tulen aalto, eli se vesiaalto muuttui tulen aalloksi, se muuttui, ja se on Jumalan rakkaus, koska sana sanoo, että Herran liekki, se on rakkaus. Rakkaus. Ja se aalto, mikä nyt tulee, niin se on tätä tulta. Ja sen tähden siinä ei liha kellu, koska se kärisee. Halleluja, se palaa pois. Ja musta on ihana nähdä täällä tänään, kuinka on Jumalan seurakunnassa tämmöisiä timantteja, tämmöisiä aarteita. Sinä olet se aarre, jonka Jeesus halusi tästä maasta löytää. Ja hän antoi oman uhrinsa, hän antoi kaikkensa, että hän löysi sinut. Ja sinulla on tehtävä tässä seurakunnassa, sulla on tehtävä tässä kaupungissa, sä et ole turhan päiväinen, sä olet very important person. Really. Tosi tärkeä VIP-tyyppi. Ja vihollinen tietää sen. Ja sen takia hän tulee painamaan sua alas, että älä vaan sano mitään. Mutta sano se sana, minkä Pyhä Henki sun korvaan kuiskaa. Sano se Raamatun paikka sun kaverille, mitä sä koet. Tee se, kokeile kerran. Ja virta aukee. Virta aukee. Ja mä profetoin tälle seurakunnalle, että Jeesuksen nimessä anokaa profetian armolahjaa ja erityisesti runsaasti sitä, näin sanon sana, niin tulkoon tämä niin kuin sana teidän seurakunnassa toteen, että pyytäkää erityisesti profetian lahjaa. Miksi? Koska se rakentaa seurakuntaa. Se rakentaa sitä toista. Ei se ole mua varten. Tämä kirja ei ole mua varten. Tämä on mun elämä. Tämä on se mun suhde, mikä mulla on Jeesuksen kanssa. Ja mihin asti mä olin siinä mennessä päässyt, kun mä tätä kirjoitin. Tämä on mun päiväkirjoista osittain tai aika paljon koottu. Mun rukouspäiväkirjoista, mutta tämä ei ole mun elämänkerta, vaan tämä on käsikirja, että sinä voit tulla tulella kastetuksi. Jeesus sanoi, minä olen tullut heittämään tulta maan päälle, ja mä toivon, että se olisi syttynyt. Ja nyt se todella on syttynyt jo. Hallelujaa. Halleluja. Ja sitten puhutaan siitä, että on 10 neitsyttä ja 5 on tyhmää ja 5 on ymmärtäväistä. Ja se läheisyyden öljy, kun sä vietät aikaa yksin Jeesuksen kanssa, niin se läheisyyden öljy on se, mikä on siinä astiassa. On siinä. Ja se, mikä palaa, se lamppu, niin se on se, mikä näkyy ulospäin. Meillä pitää olla molemmat, niin kuin kuultiin, meillä pitää olla se lamppu, joka näkyy ulospäin. Että muut näkee valon, kokee lämmön, näkee Jeesuksen meissä. Mutta se kuluu, se öljy. Niin meidän pitää mennä, meillä pitää olla siellä astiassa ja me tunnemme Jeesuksen. Ja Jeesus tulee hakemaan omansa. Ja mitä Jeesus sanoi niille, joilla ei ollut öljyä, että minä en tunne teitä. Se on vakava sana. Mutta me tunnemme Jeesuksen henkilökohtaisesti. Ja sen takia mä haluan myös profetoida, että jokainen lammas kuulee paimenen äänen. Mä en puhu nyt teidän paimenesta, vaan mä puhun Jeesuksesta. Se on hyvä, jos te kuuntelette häntä. Kuunnelkaa, kuunnelkaa, se on hyvä. Hän puhuu sitä, mitä hän kuulee Jeesukselta. Mutta sun tarvii kuulla itse. Ja jos sitä en mä koskaan kuule Jumalan ääntä. Halleluja. Otetaan sormipaikka. Halleluja. Mulla oli täällä merkkinaru. Halleluja. Täällä sanotaan, että toinen korintolaiskirja 3. luku ja 6. jae. Hän on myös tehnyt meidät kykeneviksi olemaan uuden liiton palvelijoita. Ei kirjaimen, vaan hengen. Kirjain tuottaa kuoleman, mutta henki tekee eläväksi. Niin on todellakin aika alkaa kuunnella eläviä sanoja. Eläviä opettajia ja Raamatun mukaisia opettajia. Ja on aika tutkia sanaa, että me tiedämme, että se opetus on sananmukaista.
Pyhä Henki muistuttaa mua sitä, kun meille kävi tällä viikolla silleen, että mä kuuntelin ensin yhtä opettajaa, kun joku oli pistänyt linkin tuonne Facebookiin. Ja mä käytän Facebookia siihen, että mä katson, mitä profeetat on puhunut, mitä apostolit on puhunut, mitä se englanninkielinen on puhunut, mitä se on hienoa, kun se kääntääkin mulle vielä semmoista ihmissuomea, mutta kumminkin mä ymmärrän sitä tosi nopeasti, kato sen tekstin, kun en mä jaksa miettiä niitä englanninkielisiä sanoja, niin mä katson sitä semmoista Google-kääntäjästä, katon vaan, että mitä se niin suurin piirtein on sanonut, ja sitten mä haen ne raamatun paikkoja, jos on hyviä ja näin. Eli mä käytän Facebookia tähän asiaan, ja sitten mä käytän sitä julistamaan evankeliumia. Ja sitten mä käytän sitä jakamaan sitä sanaa, mitä mä oon saanut. Eli käytetään kaikkia välineitä hyvään. Ja sitten jos joku siellä rupeaa arvostelemaan, niin paina nappia. Hatsarala. Jos joku tulee sanomaan sille, että nainen ei saa puhua seurakunnasta, niin minä sanon, että tämä ei ole seurakunta. Tämä on Facebook. Tai jotain muita asioita, mitkä haluaa lyödä sut maan rakoon. Ymmärrätkö? Vihollinen käyttää ihmisiä lyömään sua maanrakoon. Älä lähde väittelyihin, älä lähde niihin keskusteluihin. Suojele sun voitelua. Sulla on voitelu pyhältä. Suojele sun läsnäolon tilaa Jeesuksen kanssa. Halleluja. Me suojellaan tää astia sellaisilta myrkyiltä. Halleluja. Tässä sanotaan, että hän on tehnyt meidät kykeneviksi olemaan uuden liiton palvelijoita. Siis oikeasti mä en pystyisi edes seisomaan tässä tänä päivänä, jos Jumala niin kuin ei olisi tehnyt musta työtä. Jos Jumala ei olisi mua vahvistanut. Koska kun Jumala kutsui mua 10-vuotiaana ja mä koin, että se on kutsu palvella häntä jollain tavalla, niin mä sanoin, sä saat Jeesus mun elämäni. Mä menen vaikka opiskelemaan sairaanhoitajaksi ja lähden lähetystyöhön, kun mä mitään muuta ymmärtänyt. Mutta kahdella ehdolla. Minä en puhu julkisesti, enkä minä laula julkisesti. Miettikää. Mä olin niin arka, mä olin oikeasti niin uskonnollisuuden päähän lyömä. Kiitos Jeesus. Halleluja. Mutta kun Pyhä Henki tulee teihin, te saatte voiman ja te tulette olemaan minun todistajani tässä kaupungissa ja aina vaan ääriin asti. Ja Facebookin kautta ja netin kautta ja vaikka minkä kautta me voidaan olla maan ääriin asti istumalla omalla sohvalla. Kätevää. Mutta tiedätkö, sinä päivänä, kun otetaan pois meiltä nämä, jos tulee vaikka sähkökatkos, helppo homma, niin siinä vaiheessa meillä täytyy olla se paimensuhde, että meillä on leipää pöydässä hengellisesti sinäkin päivänä, kun yksikään profeetta ei tule tänne huutaan sulle. Halleluja. Kun se ei pääse, kun ei pensaka ole. Hevosella pääsee. Ja tuossa oli muuten hevosia tuossa Ypäjällä. Niin voi Jeesus, mistä me tiedetään? Mutta meillä täytyy olla se suhde kunnossa ja öljyä astiassa. Ja me laulettiin morsiamesta. Mä iloitsen tuosta morsian laulusta ihan valtavasti, koska se on mun ihan lemppariaihe. Et meidän Facebook-sivukin on meidän seurakunnan sivulla monia vuosia, että valmistaudu Jeesukselle. Me valmistamme morsianta Jeesukselle. Hallelujaa. Ja hän on ilman ryppyjä, ilman tahroja. Hän on ilman katkeruutta. Hän on ilman kaikkea saastaa. Hän ei tee kompromissia tämän maailman kanssa. Ja hän on rakastunut vain yhteen ainoaan Jeesukseen Kristukseen. Halleluja. Ja mulla oli tuosta kirjasta vielä semmoinen, että tästä rahasta oli tänään puhe, niin mulla on täällä semmoinen otsikko, että aina on kyse rahasta. Kuka sen sanoi tänään, että aina on kyse rahasta? Ja Pyhä Henki sanoi sen mulle. Ja sitten tosiaan tullessa, kun me tultiin tänne, niin silloin kun mä kirjoitin tähän päiväkirjaan, siis, niin Pyhä Henki sanoi, että muista Anne, että minkä takia tuo ihminen nyt käyttäytyy tuolla tavalla, niin on kyse rahasta. Mä tein, no eihän tuo ihminen nyt on rahasta kiinnostunut, että sehän on pyhää ja sehän on evankelista ja sehän... Kävi ilmi, että aina on kyse rahasta. Joo, niin ollaan rehellisiä, ollaan reiluja ja maksetaan reilusti ja oikeudenmukaisesti. Että verottajakaan ei sitten suutu. Halleluja. Meillä pitää olla läpinäkyvyys näissäkin asioissa, sekä henkilökohtaisessa elämässä että seurakuntaelämässä.
Mutta tuossa kun me ajettiin tänne näin, niin se oli tässä Matteus 6. on tämmöinen jae 25. Sen tähden minä sanon teille, älkää olko huolissanne hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkä ruumiistanne siitä, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Ja kun tuossa kun me ajettiin tänne päin, niin siinä oli pellolla vettä ja sitten semmoisia, se oli siis, kyllä te nyt näette noi talven pellot, millaisia ne on, kun tuossa ajelette, niin sitten siellä oli lintuja siellä pellolla nokkimassa. Ja mä sanoin mun miehelle, että mitä noi linnutkin tuolla tyhjällä pellolla nokkii? No, ne syö siellä. Mä että syö. Siis kun me katsomme sitä peltoa, se on tyhjä, se on puoliksi jäässä, puoliksi veden vallassa, siellä ei kasva mitään, siellä ei elä mikään. Mutta ne nokkii siellä. Koska Raamattu sanoo, että taivaan isä ruokkii linnut. Niin tässä hän sanoo Jeesus näin. Seuraavassa jakeessa, katsokaa taivaan lintuja. Eivät ne kylvä, eivät leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin. Ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne, ettekö te ole paljon arvokkaampia kuin ne. Sinä olet Jeesuksen veren arvoinen. Sinä olet niin arvokas Jumalalle, että se on kallein hinta, mitä maailmankaikkeudessa on koskaan maksettu. Ja Jeesuksen verellä puhdistettiin myös taivaalliset. Eli taivaan, siis taivaskin puhdistettiin sillä verellä, jonka Jeesus sinne vei. Siellä sanotaan näin, että jopa taivaalliset on puhdistettu. Se on niin kallisarvoinen, että se riitti puhdistamaan taivaan. Siitä lankeemuksesta, mihin Lucifer lankesi. Niin Jeesuksen täytyi kärsiä ja puhdistaa. Niin, ja sinut, se oli sun tähden. Sinä olit se, jonka hän halusi tästä maasta, niin kuin mä aloitin. Ja sen takia hän todella haluaa pitää susta huolen. Hän todella haluaa, että sulla on leipää pöydässä ja vaatteet päällä ja katto pään päällä. Todellakin. Ja hän on sen luvannut. Hän on sen luvannut. Ja sitten sanotaan vielä näin, että kun sä annat, niin sä niität. Eli tämä sana tuli mulle tuossa matkalla, mä en tiennyt mitään tästä teidän jutuista, niin mä katselin niitä lintuja, minä katselin taivaan lintuja ja ihmettelin, että siellä tyhjällä pellolla ne syö. Niin tämä olkoon teille myös sellainen rohkaisu ja profetia, että jo etukäteen tästäkin puhuttiin tuossa matkalla. Jumala puhuu tavalla ja puhuu toisella, kun me ei aina sitä vaan huomata. Me ei aina huomata, kun Jumala haluaa meille puhua. Ja täällä sanotaan myöskin tässä seuraavassa luvussa 7:7, eli Matteus 7:7, anokaa niin teille annetaan, etsikää niin te löydätte, kolkuttakaa niin teille avataan, sillä jokainen anova saa ja etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Ja tuossa penkissä kun mä istuin, niin mulle tuli mieleen kehottaa sitä, että kun teillä on tämä tila täällä. Siis Turussa on nyt semmoinen tilanne, että Mikaelin seurakunta on saanut päähänsä sen ajatuksen, jonka Jumala on antanut monelle, että 24/7 rukousta. Ja he on nyt avannut sillä tavalla kirkkonsa, että sitten kirkon aukioloaikoina saamme mennä sinne rukoilemaan. Mä yritän käyttäytyä maassa maan tavalla. Mutta heti mä sanoin sitten tälle papille, joka tästä ilmoitti, että kun tulevaisuudessa he suunnittelevat, että he laittaa sinne kellariin semmoisen tilan, korjaa sinne, remontoi semmoisen tilan, mikä olisi yölläkin voisi olla auki, että olisi semmoinen oma sisäänkäynti. Ja mä sitten laitoin, voisiko sinne saada sähköpianon? Katsos, kun ylistys on korkein rukouksen muoto. Ja hän innostui, että totta kai. Mä ootan, hei rukoillaan Jeesuksen nimessä, että me saadaan nopeasti Mikaelin kirkon kellariin Turkuun semmoinen tila, että kun sä tuut käymään Turussa, niin sä tiedät ja sä voit sanoa, että Anne, missä se avain on. Ja sä voit mennä sinne kirkon kellariin rukoilemaan 24/7. Niin mä kehotan teitä, kun teillä on tää tila, niin täyttäkää tää elämällä tää tila. Elämällä, rukouksella, kiitoksella, kahvikutsuilla. Täyttäkää tämä tila elämällä. Ennen kaikkea rukouksella ja ylistyksellä. Koska kun me etsimme ensin Jumalaa ja hänen valtakuntansa, kaikki muu meille annetaan. Kiitos Jeesus. Mä en sano, että teillä on liian vähän ollut sitä, mutta joku tässä juttu nyt on. Että tämä tila voidaan täyttää elämällä.
elämällä. Mä profetoin, täytetään tämä tila elämällä. Elämällä ja elävillä sanoilla ja niillä palvelulahjoilla, jotka pystyy palvelemaan niin, että sinä kasvat aikuiseksi Kristuksessa. Niin, että sinä et heilu, kun myrsky tulee. Halleluja, kun aalto tulee, niin tulee myrsky. Ha ha ha. Kun Pyhän Hengen kaste tuli helluntaina, nousi vaino. Mutta Jeesus on sanonut, että hän on meidän kanssa joka päivä. Maailman loppuun asti. Ja se, joka on meissä, on suurempi kuin se, joka on tässä maailmassa. Et vaikka mitä tulisi vastaan, niin sulla on suurempi sun kanssa joka päivä. Halleluja. Halleluja. Ja jokainen, joka perustaa tälle sanalle elämänsä, ei ikinä horju. Ei ikinä horju. Ja on todella tärkeää perustaa sille. Ja sen takia tämä uskonpuhdistuskirja, joka päättyy tähän tulella, että Jeesus todella, Jeesuksen niinkö todella intohimo on kastaa sinut sillä tulella, joka on rakkaus. Hänellä on intohimo rakastaa sut terveeksi. Hänellä on todella halu rakastaa sut terveeksi, sun sielu, sun ruumis, koska sun henki on uudesti syntynyt. Sinä olet uusi luomus, sinä olet täydellinen, mutta meidän sielu tarvitsee parantajaa. Ja Jeesuksen nimessä me laitetaan pois kaikki, mikä estää, kaikki, mikä painaa. Ja annetaan anteeksi kaikki ne pahat sanatkin, mitä on puhuttu. Ja auta meitä antaa anteeksi, että me päästään eteenpäin. Että me päästään siihen tuleen. Siihen tuleen. Ja että siihen voiteluöljyyn ei sekoitu enää minä itse. Tämä vielä kerron. Mä olin tuolla Kokkolassa, meillä oli hääjuhlat. Kuulkaa, meidän poika Jaakko rakastui. Nuorena. Ja he menivät naimisiin hyvin nuorena. Ne oli just täysikäisiä, meni naimisiin. Siitä on 12 vuotta aikaa. Niin nyt he sai vasta pidettyä juhlat, koska muun muassa korona kerran perui ne juhlat. Oli kanat ja jutut ostettu kuule ja kaikki oli ostettu. Et nyt tehdään kanakeittoja ja pidetään juhlat. Niin kirkko sanoi, että pistetäänpä ovet kiinni, kun oli yksi koronaepäily. Näin vihollinen voi varastaa meiltä jotain, mutta tiedättekö, Jumala antoi meille nyt kaksinkertaisen voitelu. Siellä häissä oli sellainen voitelu, että mä olin semmoisessa kuplassa siellä ja mä olin aivan sitten, kun se hääpari tanssi ylistystä Jeesukselle. Niin siinä oli sellainen voitelu, ne julisti sitä, mitä Jeesus on meille, kuinka hän on meille sulhanen, kuinka me ollaan hänelle morsian. Se oli valtava julistus. Ja siellä oli valtava riemu siellä juhlassa ja me saatiin korvaus. Ja mä puhun tämän sen takia, että mä koin tuossa kanssa, kun mä rukoilin tämän tilaisuuden puolesta, että sanoin, että on korvauksen aika. Se, mitä sulta on varastettu tai miten sua on painettu alas, niin ota takaisin Jeesuksen kanssa, koska nyt on korvauksen aika. Viimeinen voitelu, kaksinkertainen osa. Niin kuin Elisa sai kaksinkertaisen voitelun, mutta se maksoi sen, että meni sen vanhan profeetan kanssa loppuun asti. Se maksaa vaivaa, et ei jää sinne katsomaan kaukaa Facebookiin, vaan tulee lähelle, jos vain pääsee. Jumala käyttää näitä välineitä silloin, kun ei pääse. Se on valtava hieno. Mä Amerikkaan pääsen. Musta on valtava hieno katsoa niitä saarnoja Amerikasta. Voi vitsit, on hieno katsoa niitä, kun ne rukoilee kuin hullut. Se on todella pelastanut mun elämäni, että mä oon voinut katsoa ja mä oon saanut voitelua. Mutta mikään ei voita tätä voitelua, mikä meillä on tänään tässä. Mikään ei korvaa sitä fyysistä kontaktia Jeesuksen ruumiiseen, joka on seurakunta. Ja pidetään siitä kiinni. Ja 24/7. Mutta kun se tapahtuu sitä rakkauden palosta, niin se ei olekaan uskonnollista suorittamista. Älä tee mitään sen takia, että sun täytyy suorittaa, että isä rakastaisi sua enemmän. Mutta kun sä koet isän rakkauden tulen, niin sä teet mitä vaan hänen vuokseen. Halleluja. Siinä on ero. Siinä on tyhmän neitsyen ja viisaan neitsyen ero. Et se toinen on nippa nappa
sen verran, että mä just pärjään. Ja sitten anna mulle. Mutta ne toiset, niillä on yltä kyllin, koska ne tuntee Jeesuksen. Mutta tulee aika, kun me sanotaan, että ei mulla ole antaa sulle. Mene myyjän tykö. Me ollaan lähellä sitä aikaa, kun ei voi enää saada lisää öljyä toisilta. Mutta aina voi saada öljyä Herralta. Halleluja. Koska hän on hyvä. Koska hän vaan haluaa vuodattaa. Hän ei ole kitsasantaja. Hän ei ole nuuka, vaan hän haluaa tänäänkin vuodattaa sitä rakkautta. Ja sillä alueella, missä sä nyt sanot, että mä haluan tulta, mä haluan rakkautta, niin otetaan vastaan. Otetaan vaan vastaan. Että me otetaan vastaan, niin kuin tässä opetettiin nämä kaikki viisi palvelulahjaa. Jos Jumalan pyhä henki nyt näytti sulle, että mä oon tolla alueella, mulla on puute, niin etsi, löydä sille alueelle vahvistus. Mä tarvin ihmisen, joka on voimakas evankelioimaan, koska mä mieluummin istun siellä kuuntelemassa Herran ääntä. Mutta mä ymmärrän, että mun pitää tavoittaa mun naapurit ja mun pitää. Niin mä oon mennyt, mä oon pakottanut, lainausmerkeissä. Jeesuksen rakkaus minussa on pakottanut mut menemään yhden ystävän kanssa kadulle Turussa. Mä oon saatu rukoilla nuorten puolesta erityisesti. Siellä on tullut ihmisiä välillä uskoon. Ja välillä me on saatu lähteä Askoon, kuule karku. Kerran me taettiin pois Hansakorttelista. Sitten mä rukoilin, että annatte olla vastaisku. Nyt tulee imperiumin vastaisku. Niin kuulkaa, helluntai-seurakunnan lapsikuoro meni sinne ennen joulua laulamaan ja ne sai evankelioida siellä. Mä jälkeenpäin kuulin, tuli vastaisku, koska me taettiin pois. Kiitos Jeesus, me olemme yhtä ruumista näiden seurakuntien kanssa ja me siunaamme kaikkia näitä viisaita neitsyitä ja herätellään tyhmiä. Kiitos Jeesus, meidän ei tarvitse ottaa, älä ota tuomioon nyt, että minä olen se tyhmä. Se sanoi siellä, että minä olen se tyhmä. Minä en sanonut niin. Minä sanoin, että tässä huoneessa kaikki on viisaita, koska sä oot täällä. Sä oot ottamassa öljyä tänään. Sä oot etsimässä öljyä, niin sä olet viisas. Identifioi Jeesuksen morsiammeksi itsesi, että minä olen Jeesuksen verellä ostettu ja sinä saat sanoa itsellesi, peilikuvallesi, minä olen Jeesuksen veren hinta, siis arvoinen, sen hinnan arvoinen. Minä olen ostettu ja minä olen hänen omansa. Näin me saamme sanoa maanantai-aamuna, huomenna. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, että sun rakkautesi saa tulla. Sun rakkautesi saa täyttää meitä tänään. Jeesus, kiitos, että me saamme kääntyä, Jeesus, sun puoleen. Ja me saamme kääntyä ja katsoa sun kasvoihin. Ja sun kasvos loistaa kuin aurinko ja sun silmäs on kuin tulen liekit. Halleluja. Ne palaa rakkaudesta. Ne palaa rakkaudesta meihin. Ja sä katsot meitä ja sä haluat varustaa. Sä haluat vahvistaa. Ja sä haluat tukea meitä tänään. Ja sä haluat, että me päästään näkemään, että sun suunnitelma toteutuu meidän elämässä. Se on parasta, mitä meille voi tapahtua. Herra, ei minun tahtoni, vaan sinun tahtosi. Ja se on parasta, Herra. Isä, mä rukoilen tälle seurakunnalle sinun parastasi. Sinun parastasi. Oikein isän kädestä. Ja se on runsas antaja. Se on runsas antaja. Hallelujaa. Kiitos Jeesus, että tulee läpimurtoja. Tulee läpimurtoja. Hallelujaa. Rukouselämään. Tulee läpimurtoja ystävyyssuhteisiin, perhesuhteisiin. Tulee läpimurtoja, että sukulaiset tulee uskoon Jeesuksen nimessä. Tulee läpimurtoja parantumiseen. Parantava öljy vuotaa. Kiitos Jeesus, että sä parannat tässä hetkessä sairaita. Sairaat paranee. Tuossa kun me tultiin tänne, niin mulle tuli sellainen ihmeellinen oire mun korviin, niin mä julistan nyt sekä hengelliset että fyysiset korvat auki Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Ota vastaan terveys. Ja sitten mun tuli vatsaan kummallinen olo, kun me ajettiin, niin mä sanoin, että jaaha, nyt rupeaa sitten mahakin pyörii. Niin se oli tiedon sana, mä ymmärrän sen nyt. Mä julistan vatsavaivoihin Jeesuksen nimessä täyttä terveyttä tässä huoneessa nyt. Jeesuksen nimessä. Ja siellä joku katsoo siellä kotona. Sinnekin terveyttä Jeesuksen nimessä. Jeesuksen nimessä. Kaikki myllerrys loppuu. Otsikabahai. Olkoon syy mikä hyvänsä. Olkoon hengellinen tai fyysinen, niin Jeesuksen nimessä tulee rauha. Rauhan ruhtinas.
Halleluja, kiitos Jeesus. Ja sitten vielä yksi oire mulle tuli, semmoinen ihmeellinen välähdys, niin kuin olisi migreeni, tiettäkö, tai päänsärky, vanne pään ympärillään. Mä nuhtelen sua migreeni henki, lähde Jeesuksen nimessä ulos. Mä oon itse parantunut, siksi mä tiedän, että se lähtee, koska mä oon itse parantunut siitä, se ei tullut koskaan takaisin. Ja mä julistan sulle, se ei tullut koskaan takaisin. Jeesuksen nimessä täysvapaus migreeni hengestä. Otsikaba, haidekebara, sante. Ja kaikki, mitä siellä nupissa on vialla, olkoon mitä tahansa, niin mä rukoilen, että meidän pään aivotoiminnot toimii. Halleluja, univaikeudet väistyy Jeesuksen nimessä ja mielenterveys tasapainottuu. Halleluja, me saamme vastaanottaa parantavaa öljyä meidän sieluun tässä hetkessä. Herra, sinä yksin tunnet meidän sielun tunteet, meidän tahtoelämän. Vuorta sun öljy. Sun öljy, Herra, me tarvitaan sun parantavaa kosketusta. Ja Jeesus, kaikki mihin sun kätes, haavoitettu kätes saa koskettaa, se tulee terveeksi. Koska sinun kätesi on haavoitettu, että meillä rauha olisi. Halleluja. Sä kosketat nyt ihmisiä. Pyhä Henki, tees mitä tykkäät vaan. Pyhä Henki, me annetaan sulle kaikki niin kuin vapaustoimia. Halleluja. Kiitos, Pyhä Henki.